ollaan tässä Vantaan Kivistössä. Tämä on 5 taloyhtiötä palveleva Vantaan Timanttiparkki parkkihalli. Meillä on 109 ruudun halli, mikä on, tässä on osakepaikkoja. Ihan normaali kilpailumenettelyllä. Tämä oli tämmöinen niin neuvottelukilpailu. Käytiin läpi eri kokelaiden kanssa, että tällainen meillä on ja tällaista me tänne haluat, siitä päädyttiin Kerava Energiaan. Toisaalta siinä myös vaikuttaa se, että on joku iso toimija, kenen kanssa niin parkkiyhtiöillä tai osakkailla tai huoltoyhtiöillä ei ole suurta kokemusta näistä, niin me katsotaan, että se on ehkä hyvä, että meillä on tämmöinen iso toimija, mikä ei näinä aikoina häviä sieltä taustalta takuuaikana.